Tunnetteko nämä kasvot? Toivottavasti ette. Hän on verotarkastaja Zygmunt Nuusku, joka mätkäytti Knattertonille hirvittävät lisäverot. Knatterton harjoittaa joka aamu iskuvoimaansa tämän hiekkasäkin avulla. Vaihdettavat päät ovat kovakumia. Tässä hyllyssä ovat varapäät, myös Nicken oma pää. Sen hän ruuvaa hiekkasäkkiin aina kun hän on tehnyt tyhmyyden, ei siis kovin usein. Tämän verhon takana ovat kuuluisuuksien päät, niille Nicke antaa turpiin aina toisinaan. Juridisista syistä emme valitettavasti voi näyttää niitä. Knatterton harjoittaa vielä hetken joogaa samalla kun hän lukee aamulehden. Hänen silminsä sattuu kiinnostava ilmoitus. Suuri murtomies liikkuu jälleen. Nicken harvat, mutta sitäkin tanakammat hiuskarvat nousevat äkkiä pystyyn. Hän kuulee jonkun kirkuvan jossain hyvin kaukana. Äänen tulokulman perusteella Nicke laskee, missä rikospaikka sijaitsee, ottaa huomioon seinän paksuuden ja ilman kosteuden. Huuto kuului Tinakatu 27 4. kerroksesta. Nicken tähän asti lyömätön vaatteiden vaihtoennätys on 5,0732 sekuntia. Nicken optis-akustinen puhelin hälyttää. Tiukka ääni ilmoittaa, että jotain on tapahtunut Tinakatu 27. Sen Nicke tietääkin jo. Hän panee automaattivastaajan päälle ja ampaisee matkaan. Tai ainakin yrittää. Mikäs lukkua vaivaa? Nicke huomaa oitis, että siihen on ruiskutettu hetkessä kovettuvaa tekohartsia, Bimpsodur 27. Mutta sellainenhan ei pysty pysäyttämään Nicke Knattertonia. Kuten muistamme, hän asuu 6. kerroksessa. Tuollaiseen ei Nickellä nyt ole aikaa kiinnittää huomiota. Tinakatu 27. Nicke kiirehtii suoraan 4. kerrokseen. Huuto tuli parvekkeen oven takaa. Kirjasto, jossa on pelkkiä verolakeja ja pykäliä, minne vain katseensa kääntääkin. Sitten Nicke näkee näyn, joka saa hänet kalpenemaan kauhusta. Lattialla makaa verotarkastaja Nuusku. Ensisilmäyksellä pelottavalta vaikuttanut näky osoittautuu kuitenkin suhteellisen harmittomaksi. Knattertonin huippuherkä nenä antaa hänelle heti tarkan analyysin. Veri onkin vesiliukoista aniliiniväriä. Suihku kätkee sisälleen salaisuuden. Nicke tekee veitsenterävän johtopäätöksen. Nuusku meni unenpöppöröisenä suihkuun, näki kuvansa peilissä, kirkaisi ja pyörtyi. Tässä todiste Nicken teorialle väripatruuna. Luultavasti jonkun veronmaksajan kostomätkäytyksistä. Mutta silloin Nicke kuulee verta hyytävän kirkaisun naapuritalon 5. kerroksesta. Naisen vartalo tuntuu tutulta, samoin kasvot, mutta ennen nainen oli ollut vaalea. Hän on tietysti Malli Molli Moll. Nicken supertarkka katse osuu julisteeseen. Molli Moll on ryhtynyt pop-laulajaksi ja käyttää nimeä Dolly Doori. Puhelin on auki ja Nicke kuulee sieltä hämmästyksekseen oman äänensä. Hänen oma puhelinvastaajansa siellä juttelee. Molli oli soittanut Nickelle ennen pyörtymistään. Nicke tutkii tarkkaan, toimiiko Mollin sydän. Kaikki on aivan normaalia. Mutta kukas tuo sitten on? Hän on fotoreporteri Benno Blitz, joka marssii sisään avoimesta ovesta. Molli herää ja kertoo, että hänen salalokeronsa on murtauduttu ja uuden iskelmän alkuperäisnuotit on varastettu. Asialla oli mestari murtomies, ei naarmuja eikä sormenjälkiä. Jalanjälki sen sijaan on jäänyt. Vain Nicke pystyy sen havaitsemaan. Hän päättelee siitä, että syyllisen kengän numero on 39. Hän painaa 62 kiloa ja teko tapahtui tasan 42 minuuttia sitten.
Nikke vilkaisee vielä tyhjää salalokeroa ja huomaa jotakin. Silloin joku tarttuu häneen takapäin. Molly rukoilee häntä hankkimaan nuotit takaisin, mutta Nikke ei lämpene ajatukselle. Hän haluaa ensin selvittää nuuskun tapauksen. Nuusku kertoo Nikelle asioita, jotka tämä oli jo arvannutkin. Silloin oven takaa kuuluu melua. Nikke yrittää avata oven, mutta se ei aukene. Sama juttu jo toisen kerran tänään. Postiluukusta työnnetään lappu. Jos sekoitatte Knattertonin asiaan, teidän käy huonosti. Kirjeen tuojan täytyy olla vielä porraskäytävässä. Ovisilmästä Nikke näkee sinisen silmän ja ruskean haituvan. Knatterton päättää katkaista Miekkosen tien. Mutta toisen kerroksen parvekkeella onkin silityslauta. Näytämme kohtauksen vielä uudelleen hidastettuna. Valitettavasti emme pysty sanomaan, miten pitkään Nikke oli tajuttomana. Kun Knatterton herää, hänen päässään surisee kokonainen mehiläisparvi. Hän näkee ympäristönsä epätarkasti, mutta kohta hänen katseensa terästyy. Nyt hän tajuaa tilanteen. Hänet on kipsattu. Shh, sairaanhoitaja sanoo, tarvitsette lepoa, ottakaa nyt kiltisti tämä pieni pilleri. Niken epäilykset heräävät heti. Varmuuden vuoksi hän kätkee pillerin avattavaan nastahampaaseensa. Vaisto sanoo, ettei häntä vaivaa yhtään mikään. Mikään jäsen ei ole poikki ja johtopäätöksiäkin hän pystyy tekemään oikein hyvin. Hän päättelee maanneensa tajuttomana kadulla. Sieltä hänen vastustajansa kuljettivat hänet pois, riisuivat ja panivat kipsiin. Kohta näemme, miten oikeassa Nikke on. Jalassa ei ole mitään vikaa. Käsi on samoin aivan terve. Pääsidekin on silkkaa huijausta. Äkkiä sairashuone heilahtaa. Oliko se maanjäristys? Nyt äkkiä ulos. Sairashuone on rakennettu alamaailman rekka-autoon. Nikke ehtii nähdä, miten auto katoaa tienmutkan taakse. Nikke analysoi pakokaasun koostumuksen ja painaa mieleensä renkaan jäljen. Sitten hän sylkäisee suustaan superunitabletin. Mutta missä hän oikein on? Nikke määrittelee maantieteellisen asemansa täsmällisesti tähtitaivaan avulla. Kaikki tie- ja katuverkot ovat taltioituina hänen tietokoneaivoihinsa. Kohta hänen sisäisten silmiensä eteen ilmestyy oikea kuva. Omien laskelmiensa mukaan hän on tässä, mutta todellisuudessa hän onkin 10 metriä kauempana. Tämän pienen poikkeaman voimme antaa hänelle anteeksi. Vaikka ilma on hyytävän kylmää, Nikkeä alkaa äkkiä kuumottaa. Hän muistaa sairaanhoitajan pehmeän takamuksen, kauniisti kaartuvan poven ja lievästi vinot silmät. Sehän oli gangsteripomo Virginia Peng vaaleassa peruukissa. Niin onkin asianlaita. Virginia kumppaneineen uskoo Niken olevan kaukana untenmailla, mutta Nikke onkin paljon kauempana kuin konnat uskovat. Tienposkessa odottamassa peukalokyytiä. Vihdoin tuleekin auto. Mutta Nikke joutuu katkerasti kokemaan, että jos mies on pukeutunut pelkkään paitaan, hänen uskottavuutensa naisten silmissä kärsii. Autoilija ilmoittaa tiepalveluun, että B29 tiellä hortoilee joku mielisairaalasta karannut. Tiepalvelumiehet ilahtuvat saadessaan vaihtelua ja lähtevät innolla ottamaan hullua kiinni. Miehet ottavat Niken nätisti kiinni ja sitovat hänet näppärin sormin. Knatterton menee kerrankin sanattomaksi. Knatterton viedään arvossa pidettyyn sairaalaan ja luovutetaan psykiatrin huostaan.
Jätämme hänet hetkeksi sinne ja seuraamme rekkaa, johon on rakennettu sairashuone. Virginia kumppaneineen uskoo yhä, että Nikke makaa kipsattuna sairasvuoteella. Silloin ajajan on pakko jarruttaa. Virginia kuulee oven pavahtavan ja vilkaisee tirkistysaukosta. Tyhjän vuoteen nähdessään hän kysyy epätoivoisena, missä on Nikke? Kaikki tietävät, miten vaikeata on vakuuttaa mielisairaalan lääkärille, että onkin terve. Nikeltä siihen haaskautui puoli tuntia, mutta silloin lääkärikin on jo aivan kypsä. Knatterton tilaa taksin ja aikoo ensin ajaa kotiin. Ilman vaatteita ja piippua hän ei tunne olevansa täysin toimintakunnossa. Taksikuski riemastuu saadessaan tällaisen kuuluisuuden kyytiinsä ja pyytää Nikeltä nimikirjoitusta Iltalehteen. Mitä Nikke näkeekään etusivulla? Benno Blitzin näppäämän pikakuvan. Nikellä ei toki ole mitään sievää takamusta vastaan, mutta tällaisesta julkisuudesta hän ei pidä. Kuski saa nimikirjoituksen, mutta Niken silmät huomaavat jo muutakin. Monivuotinen pupiliharjoittelu auttaa häntä näkemään moniin suuntiin yhtä aikaa. Nyt hän huomaa, että jätesäkissä liikkuu jotakin. Seis, Nikke huutaa. Säkistä heitetään kourallinen nastoja. Nastat takaavat epäilyttävälle jätesäkille etumatkan, joka ei ole kurottavissa umpeen. Silloin Niken silmät osuvat rakennustyömään aitaan, johon on kiinnitetty harvinaisen kauniita julisteita. Dollin nuottien löytäjälle luvataan 10 000 markan palkkio. Toisessa lapussa murtomies vakuuttaa, että Dolli valehtelee ja ettei hän koskaan varasta. Ilmoitus on kiinnitetty tutun näköisellä nastalla, jossa on sormenjälki. Nikke on nähnyt tarpeeksi. Hänen päättelykeskuksensa alkaa toimia kuumeisesti. Suuri murtomies naamioituu siis jätesäkiksi saadakseen rauhassa tiirikoida lukkoja. Todellisuudessa murtomies onkin erittäin taitava lukkoseppä, jolla on voimakkaasti kehittynyt kunniantunto. Dollin kassakaapissa ei ollut mitään nuotteja. Hän halusi vain päästä lehtiin, mutta mikä sitten on murtomiehen tarkoitus? Nikke kiipeää kotiinsa parvekkeiden kautta, sillä avaimet olivat jääneet kadonneiden housujen taskuun. Monet yllätykset odottavat Nikkeä. Nämä eivät ole serpentiinejä, vaan Niken puhelinvastaajan nauhoja. Kaikki avunpyynnöt riippuvat ilmassa. Niken täytyy ensin kerätä ne. Taas samanlainen nasta. Mutta mitäs tämä sitten on? Suurella murtomiehellä tuntuu olevan huumorintajua, mutta kyllä Nikke hänet silläkin alueella voittaa. Vihreä pukee teitä paremmin, väitetään peiliin piirretyssä viestissä. Huumorintajuinen murtomies on käynyt myös kylpyhuoneessa. Vanha vitsi lämminvesihanaan piilotetusta väripatruunasta ei enää naurata Nikkeä. Hän tarvitsee nyt puhtaan paidan. Kuka nukkuukaan Niken sängyssä? Kukapa muu kuin Dolli Duuri, ja jälleen nasta samasta rasiasta. Lapussa sanotaan, että Dolli haluaa tunnustaa. Nikke tietää jo, mitä Dolli aikoo tunnustaa, nimittäin, ettei hänen nuottejaan olekaan varastettu. Dolli pyytää Nikkeä ymmärtämään, että nouseva poplaulaja tarvitsee julkisuutta. Tottahan Nikke sen ymmärtää. Silloin Nikke kuulee naksahduksen vaatekaapin suunnasta. Siellä on reporteri Benno Blitz. Ulos molemmat, Nikke karjaisee. Julkisuutta saa toki olla, mutta tämä menee jo liian pitkälle. Näillä kahdella ei sitä paitsi ole mitään tekemistä varsinaisen rikoksen kanssa. He ovat muuten vain joutuneet sekaantumaan siihen. Nyt Nikke huomaa, että hänen asuntonsa ovessa on upouusi varmuuslukko. Avaimesta riippuu paperirullaa. Suuri murtomies ilmoittaa lahjoittavansa turvalukon korvaukseksi aiheuttamastaan harmista. Knattertonin aivot työskentelevät korkeapaineilla. Tässä on jotakin takana. Mikä on motiivi? Nikke saa äkkiä valtavan älynväläyksen. Hän lyö oman pukeutumisennätyksensä. Minne Nikke nyt lähti? Varovaisuussyistä emme voi paljastaa sitä vielä.
Pakokaasun tuoksahdus tuntuu Nikestä tutulta. Se tulee samasta rekasta, jossa Nikkeä pidettiin vankina. Nikke käynnistää itse kehittämänsä auton kääntäjän. Roistot riemuitsevat, mutta eivät kauan. Kun he vilkaisevat peruutuspeiliin, heidät valtaa kauhu. Knatterton on kannoilla. Rosvot laukaisevat pressun irroittimen ja Knatterton joutuu sananmukaisesti pimentoon. Hän ei näe yhtään mitään, mutta hetkeä aikaisemmin hän oli nähnyt näyteikkunasta heijastuneen firman nimen Sicher et Heinz. Nikke ehtii vielä nähdä rekan takapäin. Suunnitelma on selvä. Nyt Sicher et Heinzin firmaan. On jo melkein keskiyö. Pääkonttorissa työskennellään vielä. Nikke selittää porttivahdille tuovansa takaisin firman pressun. Mutta mitä Nikke näkeekään mainososaston ikkunassa? Dolly Doorin vaihtamassa nopeasti asennosta toiseen. Mitä sisällä oikein tapahtuu? Benno Blitz näppäilee mainoskuvia tekstiin. Nyt ovat Dolly Doorin nuotit turvassa Sicher et Heinzin holveissa. Vasemmalla näette Hugo Heitzin, yhtiön johtajan, ja hänen vieressään sihteeri Virginia Peng. Tässä seisoo Knatterton. Heitzin polvet lyövät loukkua. Kaikki neljä ovat kalvan kalpeita kauhusta. Heitz on jo valmis tunnustamaan. Verot ovat syynä kaikkeen. Tässä on yrityksen voittokäyrä. Tässä kohdassa tuli verotarkastaja nuusku ja riisti kaiken. Ehkäistäkseen lopullisen romahduksen Heitz turvautui rikollisiin keinoihin. Missä sitten on suuri murtomies? Tuossa hän tuleekin. Poliisi sai hänet kiinni itse teossa. Hän on verstaan johtaja ja taitava lukkoseppä Kasimir Knacker. Hän on tehnyt kaikkensa firman eteen. Lehdistä voitte lukea, millaisen rangaistuksen Heitz ja Knacker saivat. Oikeudenkäynti selostetaan perusteellisesti iltapäivälehdissä. Knatterton voi olla ylpeä, vaikka poliisi sieppasikin rikollisen hänen nenänsä edestä. Mutta kohta hänen eteensä tulee taas uusi vaarallinen seikkailu. Siitä kuulette ensi kerralla.